isosiskoista ja sun ensisuudelmastas kun olit 15. Kerrot kuinka isäsi ja äitisi tapasi, kuinka ne erosivat ja yhteen palasi. Mun maailma on yleensä kuin kylmä meri. Nyt mä mietin, että minneköhän se kylmä meni. Kun sä puhut, en muista miltä tuntuu kun värit haalenee tai kun ne tummuu. Jatkat kertoo mustas, jota edes oikeastaan en ole kuunnellut, kun sua vaan katselen. Yritän saada käsiäni luokses muka vahingossa, et kun käsi koske sun sanon kävi vahinko tossa. Nyt haluaisin olla peitto ja tyynisi, kun liikaa myrskyä olisin tyynesi. Vaikka patterit ei toimi, on lämpöä täällä. Nyt taivas on täällä, ei enää ylhäällä. Oot hiljaa, odotat jotakin. Mä mietin, joko mä tän hetken jotenkin mokasin. Ei kuulu mitään, on aivan hiljaista kun on pimeää. Voi valokin kiljaista, mä sanon. Onko kertonut, et sä oot ihana ja et rakastan sua sun varpas pisimpää kiharaa? Onko kertonut, et vaikka koko maailma kuolis, mä oon